Moi vaan. Käydään läpi pikkusen tota. Päivän ostoksia. Tossa olisi tämmönen Finlaysonin pyyhe. Käsipyyhe tuli ostettua. Esi-isä. Mun mielestä aika hauska. Sitten tuli tota... Aina tarvitaan näitä. Latauskaapeleita, kun ne tuppaa aina menee. Nää on vähän niinku kertakäyttöisiä. Sitten näitä Klaas Ussonilta näitä tämmösiä sulatusliinoja, jotka pistetään pakastimeen tolleen. Niinku tossa näkyy. Tosi käteviä. Imee sen kaiken jään ja veden sieltä pois. Noita oli 3 kappaletta. Aina kahden päkeissä, niin saa antaa sit vaikka vanhemmille tai muille, mutta tää on kyllä semmonen tuote, mitä voi suositella.